Tervetuloa tänne haastattelupisteeseen täällä Porvoon Living Lab Expossa. Vieraana minulla on Janne Orava. Hei. Eli tarkoituksena on puhua vähän Neloskierre-hankkeesta. Haluaisitko ihan aluksi kertoa, että mikä Neloskierre-hanke on? Joo, eli ammattikorkeakoulun Neloskierre-hanke on 13 ammattikorkeakoulun yhteinen hanke, jossa ajatuksena on se, että jaetaan sitä Living Lab-tietämystä kaikkien näiden mukana olevien ammattikorkeakoulujen kesken ja tehdään tiettyjä tuotoksia. Eli meillä on Living Lab-käsikirja, joka nähtävästi sullakin on siinä kädessä. Ja sitten on myös menetelmäpankki, joka löytyy verkosta. Ja sitten meillä on myös laatupuntari, joka on myös verkossa. Ja sitten me ollaan pidetty kehittäjävalmennuksia ja operaattorivalmennuksia tässä hankkeen puitteissa. Ja nyt meillä on 3 seminaaria, jossa nyt ollaan Living Lab Expo on hankkeen päätösseminaari, 3. seminaari ja pelkän seminaarin sijaan niin päätettiin sitten tehdä tämmöinen vähän niin kuin messutyyppinen tapahtuma, jossa on myös sitten hankkeen ulkopuolisia toimijoita paljon mukana. Eli meillä on 39 eri standia muodostaa toisessa sitten tänään täällä tarjolla. Tämä Neloskierre-hanke, niin minkälaisia konkreettisia tuloksia tällä on saavutettu? Mä ymmärsin, että Living Lab on ohjelma, joka sopii loistavasti yhteen ammattikorkeakoulujen kanssa ja niiden käytöstapojen kanssa, niin minkälaisia konkreettisia tuloksia ollaan saatu tässä Neloskierre-yhteistyössä? Neloskierre-hankkeen konkreettisin tulos on varmaan toi ihan niin kuin painettu Living Lab-käsikirja, jossa siis käydään vähän sitä määritelmää läpi, että mistä Living Labista on kyse. Ja toisaalta myös sitten kerrotaan, että miten sitä voidaan niin kuin viedä sinne ammattikorkeakoulumaailmaan. Eli ihan niin kuin yleisellä tasolla ammattikorkeakouluissa ja sitten myös siihen, miten se viedään sinne opetukseen tai TKI-toimintaan. Ja sitten siellä on vähän esitelty ihan niin kuin keissejä, mitkä nyt sitten hankkeessa mukana olevat ammattikorkeakoulut on tehnyt tässä näin vuosien varrella. Ja sitten on tietenkin nämä operaattori- ja kehittäjävalmennukset, eli ollaan valmennettu sekä operaattoreita, eli sellaisia henkilöitä, jotka pyörittää omassa ammattikorkeakoulussaan Living Labia, ja sitten myös kehittäjävalmennusta, eli käytännössä sellaisia niin kuin opetushenkilökuntaa, TKI-henkilökuntaa, joka voi sitten omassa työssään käyttää Living Labia niin kuin menetelmänä, metodina. Eli esimerkiksi jossain kurssissa voitaisiin tehdä jotain kurssitöitä Living Lab-menetelmin. Tämä on siis selvästi ollut menestys ja on ollut toimiva konsepti tämä, että Living Labin kanssa tehdään ammattikorkeakoulujen kanssa yhteistä työtä. Entäs haasteet? Onko tässä ollut jonkinnäköisiä niin kuin tämmöisiä selviä haasteita? Minkälaisia haasteita on tullut esiin tässä, vai onko tullut tämän projektin aikana? Itse asiassa varmaan selkein haaste on ollut siinä, että kun tässä on 13 ammattikorkeakoulua Manner-Suomen alueelta, eli meillä on itäisin on Lappeenranta ja läntisin on Pori, eteläisin on sitten pääkaupunkiseutu ja pohjoisin on Kemi-Tornio. Eli ollaan niin hyvin fyysisesti, hyvin niin kuin hajanaisesti sijoittauduttu. Ja sitten tässä on ollut kaiken kaikkiaan mukana melkein 40 projektikoordinaattoria. Eli siinä on se fyysinen etäisyys ja sitten toisaalta myös se, että ihmiset oppii tuntemaan toisensa. Että on pitkä hanke, eli tässä on myös sitten useampikin projektikoordinaattori on jäänyt äitiyslomalle, itse asiassa 1 henkilö 2 kertaa, että sen verran pitkä projekti on ollut. Muutama on sitten vaihtanut ihan duuniikin. Eli ne on oikeastaan ehkä suurimmat haasteet ollut tässä niin kuin ihan käytännön tasolla ollut. Eli iso hanke kyseessä. Miten mä kirjassa luin tästä didaktisesta puolesta, eli koska siis periaatteessa Living Labhän on semmoinen, että siinä otetaan kaikki huomioon ja siinä on niinku semmoinen, se avoimuus on semmoinen avainsana tässä. Mutta mitä tulee opetustapoihin koulussa, niin didaktiikka on sitä, että oppilaat on hyvin riippuvaisia opettajasta, että se toimii eri tavalla se metodi. Onko se ollut haaste? No varmaan jos ihan niin kuin tarkasti katsottaisiin noin, että niin kun opettaja kertoo, mitä oppilaat tekee, mutta sitten Living Lab-maailmassa se ajatus on just se, että opitaan tekemällä. Esimerkiksi Laureallahan on tämä learning by doing, tämmöinen niin kuin mantra oikeastaan. Eli kaikessa sitä oppimisessa niin tekemällä oppii kaikkein parhaiten. Ja se on myös niin kuin Living Labin ajatus, että jos miettii taas niin päin, että niin kuin, miksi just Living Lab sopii ammattikorkeakoulumaailmaan, on mitä niin itse näkee just siinä, että kun ammattikorkeakoulussa on se tekemisen meininki. Eli se ei ole niin teoreettista ja Living Lab on just sitä, että mennään niin kuin sen tuotekehityksen innovoinnin kanssa, mennään ihmisten arkeen. Eli ollaan siellä niin kuin ihmisten kanssa oikeasti tehdään asioita, eikä vaan sitä, että ollaan jossain tutkijan kammiossa ja mietitään, että mitäköhän se niin käyttää nyt sitten tarttiskaan. Tai ollaan jossain tuotekehityslabrassa, niin se ei ole sitä Living Lab-maailmaa, vaan että annetaan se tuote tai palvelu ihmisen käyttöön, se käyttää sitä 2 viikkoa, 3 viikkoa, kerätään sitä palautetta, käydään ehkä keskusteluja asiakkaan käyttäjän kanssa ja sitten analysoidaan yhdessä vaikka sitä asiakkaan tai käyttäjän kanssa sitä saatua palautetta, että no mitäs jos tehtäisiin tämmöinen, että olisiko tämä sitten parempi.
Mun on ihan pakko kysyä, tuli juolahti mieleen tämmöinen mielenkiintoinen kysymys, kun ollaan puhuttu paljon ammattikorkeakouluista ja Living Labin yhteistyöstä. Voiko Living Lab tehdä yhteistyötä esimerkiksi akateemisen instanssin kanssa, esimerkiksi yliopiston? Ehdottomasti, ja tuossa itse asiassa on semmoisia keissejä, missä on ollut siis Living Lab-keissi. Yksittäisessä Living Lab-keississä on ollut ammattikorkeakoulujen mukana ja myös sitten ihan tiedekorkeakouluja. Eli oikeastaan se tiedekorkeakoulusta voisi sanoa, että sieltä tulee sitä niin kuin menetelmäosaamista, sitä niin kuin tiukkaa menetelmäosaamista, ja sitten taas ammattikorkeakoulupuolella tulee sitten niin kuin enemmän sitä niin kuin käytännön, että miten se menetelmä tai se teoria viedä sen käytäntöön. Eli ehdottomasti, ja myös on ihan toivottavaakin, että jatkossa tulee tämmöisiä keissejä, että ei niin kuin yksittäinen ammattikorkeakoulu tee keissejä, vaan tehdään yhteisesti ammattikorkeakoulujen kesken keissejä, ja myös sitten niin, että siinä on tiedekorkeakoulujen mukana, ja miksei myös yrityksiä. Eli esimerkiksi yrityksillähän on taas jos tietystä alasta niin todella niin kuin vahvaa osaamista, niin sitäkin voitaisiin sitten hyödyntää näissä Living Lab-keisseissä. Sitä mä oon kanssa ihmetellyt, että tosiaan kun tuotteita kehitetään yrityksen, koulun kanssa, tässä just tämä dialogi käyttäjän ja tuottajan kanssa on hyvin olennainen osa, niin tätähän tuotetta voisi periaatteessa kehittää loputtomasti. Kuvitellaan vaikka, onko kyseessä kamera tai kännykkä tai vene tai koti, niin milloin todetaan, että nyt hei, tuote on valmis? Kyllä se oikeastaan sen tuotteen palvelun sen niin kuin omistajan näkökulmasta, että jos otetaan vaikka tämä suuri suomalainen kännykkävalmistaja, niin kyllä heidän pitäisi niin kuin päättää, että no okei, nyt meillä on riittävästi palautetta, jotta voidaan tehdä seuraava versio kännykästä. Ja sitten se, että niin kuin, sehän ei tarkoita sitä, etteikö jatkuvasti voitaisiin kerätä sitä palautetta. Eli se, että nyt julkistetaan tänään vaikka kännykkä ja sitä käytetään seuraavat 2-3 vuotta, niin koko sen ajan voidaan kerätä palautetta ja aloittaa tietenkin seuraavan version kehitteleminen. Sitten vielä kysymys. Living Lab on periaatteessa siis se on pukenut sanoiksi tämmöisen tuotteiden kehittämisen 90-luvun puolella. Niin ennen sitä, niin miten tätä esimerkiksi työelämässä silloin Living Labia toimittiin, vaikka sillä ei ollut sitä nimeä silloin? No oikeastaan voi sanoa, että siis käyttäjälähtöisyyttä on tehty jo kymmeniä vuosia. Oikeastaan se, mikä siinä Living Labin se hienous on sit siinä, että se tulee se systemaattisuus siihen hommaan mukaan. Ja toisaalta sitten se, mikä niin kuin Living Labin määritelmässä on tämä avoin innovaatio. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että sit Living Lab-osaamista jaetaan kaikkien niiden toimijoiden kesken. Eli oikeastaan se, että niin kuin, käyttäjälähtöisesti varmaan on jonkun verran tehty jo useampi 10 vuotta juttuja, ja enemmän tuntuu siltä, että aikaisemmin on tehty käyttäjäkeskeisesti, että niin kun yritykset on vaan tehnyt oletuksia, että no kyllähän ne käyttäjät haluaa tämmöisiä. Ja sitten just päästään siihen, että jos niin kun insinööri tekee insinöörille juttuja, niin kaikki ei kuitenkaan ole insinöörejä. Ja sitten se näkee oikeastaan siinä, että kun saa vaikka sen kännykän käteen ja toteaa, että niin kun, eihän tämä toimi. Koska insinööri on tehnyt insinöörille ja miksi tämä on niin kuin valikot on näin hankalia. Et monta kertaa nyt itsellekin tulee, kun uusia juttuja saa käteen tai käyttää palveluita, niin heti tulee mieleen asioita, että mitä voisi tehdä paremmin. Mun on vielä pakko kysyä, miten Living Lab, tai näkyykö Living Labissa tehty työ ja kehitys meidän arkipäivässä? Esimerkiksi mun arkipäivässä. Hyvin paljon riippuu tietenkin siitä, että mitä kaikki tuotteita ja palveluita käytät, eli näkyykö se siinä, mutta esimerkiksi tänään näkyy täällä. Eli tämä Porvoon kampushan on tehty sinänsä niin kuin käyttäjälähtöisesti, ei välttämättä ehkä niin kuin nimellisesti niin kuin Living Lab-keissinä, mutta tässähän tämän kampuksen suunnittelussa on erittäin vahvasti ollut mukana ne käyttäjät, eli sekä opetushenkilökunta että opiskelijat. Eli ei ole tehty sellaista perinteistä keissiä, että arkkitehti tekee kampuksen ja toteaa, että tässä se on ja rakentakaa. Ja sitten ensimmäisenä päivänä, kun tänne tulee sekä opetushenkilökunta että opiskelijat, niin toteaa, että no miksi täällä on näin ja näin ja näin. Ja tämähän on sellainen, että se palaute, mitä tästä on saatu sekä opiskelijoilta että henkilökunnalta, niin tämähän on ylitsevuotavan positiivista. Ja edelleen niin kuin itsekin, kun ties kuinka monta kertaa täällä kampuksella on nyt käymässä, niin aamulla tuli semmoinen fiilis, että niin kuin täällä olisi oikeasti makeata olla niin kuin opiskella tai olla töissä, koska tämä on niin kuin tämä vaan toimii tämä kampus. Ja väittäisin, että osittain sen takia, kun on kysytty niitä loppukäyttäjiltä, että mitä ne oikeasti haluaa, kun ne opiskelee tai tekee töitä. Kiitos Janne. Sulle me siirrytään nyt seuraavaan ohjelman pariin.